Metrofon aamussa, kello on 9:09. Ja meillä on täällä laulaja Lauri Ylönen, hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Mites aamu lähtenyt käyntiin? Hyvin. Hyvin, sulla on tommonen suhteellisen mukava kokoinen kahvikuppi tossa, niin kun, että meneekö kahvia aamulla sitten tohon tahtiin aina, että pääsee ylös? No nyt mulla on semmonen uusi kahvinkeitin systeemi, mistä tulee niin vahvat kahvit, ettei pysy vielä kuin yhden kuupin, mutta mä valitsin tän teidän tuolta hyllystä, kun tässä oli tämmönen mummola-meininki ja sitten kupin tilavuus on ihan omaa luokkaa. No niin, no. Sulta ilmestyy ensi kuussa ensimmäinen soololevy ja nyt sitten odotetaan, että minkälainen on tuo sinkkubiisi, jonka sä esität tulevana lauantaina Baron Areenalla Emman Gaalassa. Minkälaista matsku yleisestikin tuolla levyllä tulee olemaan? No, mä oon luonnehtinut sanalla elektropop siitä. Okei. Okay. Siinä on vähän tollasia konemuusan vaikutteita. Tää on paljon, että siinä ei oikeastaan yhtään kitaraa ja vähän semmoista tekno-tekno-meininkiä. Aha! Moni tulee yllättymään vähän siitä soundista, mutta mulla on vähän niinku pidemmän aikaa jo herännyt kiinnostus sellaista soundia kohtaan ja nyt oli ehkä hyvä sauma toteuttaa sellaista. Toi Rasmuksen kanssa toi matsku ei oikein luonnistunut. Niin. Jätkät oli, että helvetti, pitääks mennä tanssitunneille? Niin, pääsit soittaa kitaraa, niin. Joo, kuulostaa, eikö se hyvä? Tavallaan nyt on sit kaksi maailmaa, mihin voi lähteä seikkailemaan. Tuo toinen tämmönen kokeellisempi konemaailma ja sitten tuo Rasmus, joka on poprokki. Niin. Aivan, ruokkii varmasti mukavasti sitten. Joo, oli jotenkin huojentavaa, kun löytyi se niin kuin idea, että kun tein se soololevy, niin pääsin vähän ikään kuin tuulettumaan. Ja mä luulen, että se tekee ihan hyvää tulevaisuudessa myös Rasmuksen. Metro-FM:n aamussa jatketaan 9.18 kelloa ja Lauri Ylönen siis aamushow vieraana. Ja tuosta pari sanaa otettiin Rasmuksesta, niin nyt sitten sitä uutta levyä varmasti siellä ollaan valmisteltu. Ja mones vuosi teillä nyt, onko laskenut ihan väärin, että olisi periaatteessa niin kuin 17 vuosi? 94 eli. Montas siitä tulee? Kyllä siitä tulee varmaan 17. 17? 16. Joo, kyllä sieltä tulee 17 vuotta. Miten, miten sä näet niin kuin Rasmuksen osalta se, että mikä on ollut käännekohta? Onko se ollut se, kun ulkomaat niin sanotusti valtettiin The Shadows, sitten tuli iso hitti ja sitten lähti ulkomaille tekemään. Onko se käännekohta Rasmuksella vai joku toinen kohta? No kaksi käännekohtaa. Varmaan se, kun eka levy tehtiin 96 taisi olla julkaisu. Ja sitten toka sellainen, joka tässä juuri tien toisella puolella nosturissa tehtiin Falling Beesiä 2001 olisiko ollut jotain sellaista. Tai 2000. Ja silloin tehtiin soppari tuonne Ruotsiin ja siitä jotenkin tuli semmoinen vähän kansainvälisempi ote hommaan. Ja joo, musavideo on nyt sellainen uusi maailma myös avautunut, että mä oon jotenkin päässyt itse tekemään aika paljon tässä eka video tähän heavy biisiin, niin päässyt vähän lavastamaan ja käsikirjoittamaan ja valaisemaan ja tekee vähän kaikki osa-alueet siitä. Se on ollut kiva sellaista näpertelyä tämän ohjaajan Uven ruotsalainen kaveri kanssa, niin pari viikkoa ollaan tehty tätä uutta videoa ja siinä seikkailee semmoinen käsinukke-hahmo nimeltä Amanda ja sitten homma lähtee aika lapasesta. Aika kiva video. Niin miten erityyppinen, mitä on aikaisemmin tullut tehty. Niin kuin tämmöistä, että miten sä yleensä itse just kun musavideot tehdään, tykkäät sä niin kuin, että siinä pääsee sitten vähän just tollaan niin kuin näyttelijä tekemään niitä juttuja? Ja no mä oon jotenkin toivonut, että mä pääsin joskus siihen tilanteeseen, mutta nyt kun ollaan tehty Rasmus-videoita, niin yleensä käsky on käynyt jostain levyyhtiöportaasta, että pitäisi näyttää seksikältä ja ottaa katsekontaktia ja laulaa mikrofoniin. Ja minkä verran sulla tulee olemaan niin sit sun lisäksi lavalla kavereita, sunin piirtein? No nyt on aluksi kaksi, mutta toikin on vähän sellainen, että on tommonen muuteltavissa oleva kuvio, että siihen voi tulla hyvin vierailijoita tai jotain lisää laulajia ehkä mahdollisesti. Katsotaan, miten niin se kehittyy siitä, mutta tavallaan pitää lähteä nyt aika pienestä, kun kyseessä ei ole kuitenkaan Rasmus, jolla on semmoinen niin kuin niin joku steady maine, vaan nyt tässä lähdetään ihan nöyränä poikana, ihan niin kuin tavallaan alusta. Hyvät lähtökohdat on, sitä en voi kieltää, mutta siis sillä lailla, että täytyy ottaa niin kuin sillä lailla pieniä askelia. Niin. Niin, ja nyt sitten sinkku tulee ulos tuossa. Sanotko, että vielä tulee helmikuun puolella? Sinkku tulee itse asiassa elektronisessa muodossa ainoastaan ja se on 25. päivä nyt. Okei, no niin, sitten perjantaina. Aivan. Ja sitten tuo musiikkivideo tullaan varmasti näkemään monellakin eri kanavalla ja kyllä mediassa.
Ja tuota niin, me tietysti toivotaan Metroformalla onnea tässä suorituksessa ja katsotaan lauantaina mielenkiinnolla vaan myöskin siellä Baron-areenalla sitten katsomassa tuota vetoa, miltä se näyttää. Uutisia Tokio Hotellia kerätään kuunnella kuitenkin vielä sitä ennen Metroformalla aamussa.